Ja sieltä tulee seura. Seuraa 2012 nuorten Jukolan voittaja. Joukkueesta juoksivat Mikko Rahkola, Anna Haataja, Laura Kotila, Niilo Ojanaho, Elli-Noora Rahkola, Marjo Bergman ja Olli Ojanaho. Ja Helsingin suunnistajat on käynyt tuolla varoituksessa. Lukas Valtonen on 1,5 minuuttia perässä ja Helsingin suunnistajat varmaan on aivan juuri näköpiirissä tuohon viimeiselle rastille. Vuoden 2012 nuorten Jukolan voittaja-ankkuri Olli Ojanaho. Mitkä on tunnelmat? Kyllähän tässä tosi mukava olla, että koko joukkue suoritti kovassa paikassa erinomaisen hyvin ja keskityttiin vaan omaan työhön ja tehtiin tänään vaan joukkueena paras työ ja ansaittu voitto. Nyt maaliin Helsingin suunnistajat. Matti Hietaja, Topi Syrjäläinen, Essi Roininen, Veeti Otsamo, Helena Matilainen, Kihla Otsamo, Lukas Valtonen ja nuorten Jukolan hopeasija. Noin, sieltä alkaa kangasalolaisten kannustus ja sinistä paitaa viimeiselle rastille Kristian Kannus. Ja tässä joukkueessa No niin, Helsingin suunnistajat tuli kakkossijalle tässä kisassa. Lukas, tiukka taistelu tällä kertaa näin päin. Mitä tapahtui? Mun piikkiinhän toi meni, että hävittiin.